No niin, moro. Vuosi laitetaan pakettiin tässä. 8 tuntia, niin se on 2-2. Tämmönen pikku päivittely tähän vuoden loppuun. Aamulla lähdetäänkin piliikille sitten. Tää kaus startataankin vuoden 2022 puolella. Ei mitään, mennään puruun veele ja kuvaillaan pitkästä aikaa kalastusvideota ja nyt tähän videoon täytyy sanoa erittäin iso kiitos kaikki kanavan tilaajat, seuraajat, videota katselleet, somessa tilanneet. Hienoa, kun olette laittanut kommenttia, palautetta. Tsemppiä kaikille tulevaan kauteen 2022. Menestyksekästä vuotta kaikille. Kiitos kaikki yhteistyökumppanit. Nyt on solomussa. Ruthless Fishingit ja Bites.fi. Ja kaikki mahdolliset, kenen kanssa tässä on touhuttu ja videota kuvailtu ja muuta. Ensi vuonna uudet kujeet. Uutta porukkaa tullaan näkemään videoilla. Vuoden alussa, alkupuolella laitetaan verkkosivu pystyyn. Tuommoinen platformi kalastajille. Se ei ole pelkästään vaan meikäläisille, vaan sinne voidaan sitten päivittää te myös teidänkin videoita ja sinne tulee semmonen kommuuni kalastusaiheesta matskuun ja voitte työkin käydä postaamassa sinne reissuja ja blogikirjoituksia ja kaikkea tämmöstä. Ei mitään. Innolla kauteen 2022. Kiitos kaikille. Hyvää uutta vuotta. Nautitaan. Ja ei muuta kuin uuteen vuoteen ja nähdään ensi vuoden puolella uusien videoiden parissa. Se on moro!